Mun nimi on Ella, on 18 V. Asun stadissa, teen burgereita Hesburgerissa. Se on mun duuni, mutta kuitenkin mä rakastan esiintymistä ja siksi haluunkin telkkariin. Rooli päivittäissarjassa kuulostais hyvältä ja vois sopii mulle, en näyttelijänäkään oo näy mitenkään syvältä. On kameran edessä luontevaa, en pelkää näyttää rumalta, enkä itteeni nolata, siis pykeen mihin vaan. Osaan soittaa kitaraa ja haitaria ja laulan kauniisti ja mun läppä on hyvä. Eiks niin? Joten pyydän ja vaadin ja intän ja manmun ja toivon nöyrästi, että kutsutte mut koet.